Tässä No videossa me niin, paskotaan housua ja pelataan lisää pelottavia modeja. joo, pelataan Minecraftia pelottavilla modeilla. Mä lisäsin tähän muutama uuden. Tuolla alhaalla on tommonen tyyppi ja sitten mua Meidän vitun kanat kuoli äsken Kanat kuoli johonkin, saakeli, ukkosen sori mä huudan, mä pelottaa, mä ihan paskut housussa. You pussy, eli katon se Phantomin tappaa kohta. Äijä bokset. Oh, ihan hetki. Vuom. Oota, kuvaaks tää? Asteleikkiä. Ei Kuvaa varmaan se. kuva, kun sä päät. Panat nappulaita ja mikä tapaa ikinä. Et sä nyt tee tommosta täällä ihan oikein. Tää on voice change ja se vai vittu Phantomit. Phantomit spawnasta. Mennään nukkumaan. Haluan Vuom. Vittu, me ei mennä nukkumaan. Okei, Mä menen nukkumaan sitten. No ei, me mennä. Kanat kuoli johonkin salana, mikä tuli auton oveen. Mietin nyt, Pena kuoli sinne. Ei Pena! Hei. Nyt ei oo. Miksi mä oon chatissa? Noniin. Ihan hemmetti oikeesti. Tää oli ehkä huonoin aloitus koskaan tää video. Ei penokana meni! Ihan oikein. No niin, sinne meni meidän muutaman jakson homma. Ja meidän kana, se oli... Kuuleeks sä nyt Mä kuulun mitään. Mikä tossa oli? Mulla on ääni edes päällä nähtävästi. No, ota mä katon Kuka vittu meidän kämpän sisällä on? Anton! Kuka vittu meidän kämpän sisällä on? Kuka vittu siellä saatana? Anton meidän se kämpän Goat sisällä Man! Womp. Womp, tyyppi on talon sisällä. Womp. Jumakauta se katos. Me aita lähtenyt ton takia mäsäksi. Ei se edes mennyt mäsäksi. Miksi se spawnas siihen? En mä tiedä, mä pidän oven kiinni. Mä en oo menossa enää sisälle. Miksi mä lisäsin ton modia oikein? Vika, mä en enää kohta pelaa mitään. En mäkään kohta, kun tää on tämmöstä ihan oikeesti. Mä oon kipeänä ja kaikkea ihan oikeesti. Ei oo kiva. Womp. Ihan oikeesti. Se toimii samalla tavalla kuin tää Cave Dweller, eli se pääsee jostain 5 senttimetrin koloista. No, ei mua haittaa se yhtään. Ei nyt ihan oikeesti se voisi sensori pois. Ei se oo täällä. Miten niin? En mä kuule sitä ääntä, niin mitä sä kuulis mukaan? Ihan oikeesti ihan hauska. Mitä sä kuulit? Sulla oli voice changer, mä tiedän. Mitä sä kuulit? Jumakauta mä kuulin semmosen äänen, että sun ääni on semmonen vitsin kimeä semmonen. Hyvää naisten päivää, Antto. Joo. Tänään on naisten päivä, joo. Mistä on niin eeppistä kyllä täällä on mappi? Mitä sä just sanoit, kun mä en saa... Oh my god, on hiljaa. Ketä ei kiinnosta ihan oikeesti. Pelkkä turhaa. Vittu latasit tän saatana. No ei minä tiedä. Mä vaan ajattelin, että se olisi varmaan jotain ihan hauskaa, mutta ei oo Mikä se oli? Mä oikeesti, nyt mä rupeen pitää kilpeä koko. Mä näkee mut. Tuolla on tommonen. Sä näet mut tuottaa yhteiskuvaa. Joo. Milloinkohan tulee face reveal? Ei jumakauta, miksi tossa on rikki toi aita? Mikä se 4 tyyppiblokki ääs on? Se on taas meidän vittu talon sisällä. Kato nyt sitä. Miksi ovi on auki? Äijä unohti oven auki. Vittu, se on siellä talon sisällä, näetkö sä nyt? Ja mä menen hakkaamaan sen juman kautta. No niin, mene nyt hakkaa. Nyt tuli siitä ovesta läpi! Tule! Womp. Äijä kuolee Penalle. Penan kalan paluu saatana.
No Äijä niin, kuoli sinne meni penakan alle. kamat, joo, kiva. Ei se mennyt mihinkään, kun on tossa vittu farmilla. No kun tippu puolet varmaan tonne alas. Äijä, miten me nyt uskalletaan enää liikkua? No niin. Miksi mä lisäsin ton modin? Äijä tossa oli toi fight kaikki. Mä ei kiinnosta nyt enää ihan oikeesti. Voi saakeli ihan oikeesti, se vaan tulee silleen vomp vomp. Se vaan spawnaa koko ajan meidän talo. Meidän talossa ihan Meidän talossa ei oo edes kauheasti valoa. Meidän talo palo. Talo paloi ja valimo lähti. Mä hyppään alas. Apua, mä näin sen mun perseessä. Onko se tossa? Minkä? Mä en Kenen haluais, hitboxi tossa on? mä en haluais enää oikeesti kuolla. Mikä hitboxi tossa on? Mä en tiedä, älä kysy multa. Sun itemi on laittanut tuo ikkunan väliin. Mitä? Mitä hemmettiä? Mä ei going to the rice motherfucker. Kiva video. Jatka. Apua, fuck off, Antona. No, Tämä on lyhyin jakso sitten. varmaan kun 2 sekuntia kestää ja sitten on vomp vomp. Missä mun hakkuu? Se on täällä mulla. Tuu tänne ylös. Siellä Antto. ylhäällä. Mitä se siellä on? Tuu nyt tänne Antto takas. Shut up ihan oikeesti. Mä en pelota enää edes. Joo, kohta pääs kohoamiseen. Joo, apua. Rauhoitu nyt niiden se voice changerin kanssa. Mulla on vielä kun nuke. Oh my god, ihan oikeesti. Mulla on vielä nuke-alertti, mä uskallan laittaa sitä missään. Älä koske nukea. Mä tein muuten... saakeli. Mä tein muuten mun valinnaisen saakeli semmoisen sovelluksen, että uskallatko koskea nukea. Miten he lens tonne? What the heck? Toi tohon, toi tonne. Toi tohon. Toi vaikka tonne. Toi tohon. Noin. Toi tohon. Toi tohon. Joo. Älä jätä ovea auki. Sä tulit vikana. Sä tulit vikana. No, that was she said. Me ei voida varmaan enää pitää semmoista semmoista kanafarmia. Oh my god nyt. Antto, sun pitää saman tien poistaa tää modi tän jakson jälkeen. No poista. Mä en poista tätä modia, tää on ihan paras modi. Nyt lähtee nuke-alertti. Ei! Joo, no niin, laita nukea alertti. Ei kuulunut mitään. No ei kuulunut. Milloin se tulee taas? No ihan oikein. Ei täällä kohta uskalla Missä kävellä. meidän ovi ei taas? Meidän ovi pitäisi olla auki aina. En Fakit poista se vittu ovi, saatana. Kaikki pääsee vittu tänne näin. eikä pääse, kun se ovi on kiinni. Onks nyt kohta tulossa taas yö? Jee. No sitten tulee vähän enemmän tyyppejä. Jee. Ei Antto, mun syke ei kestä, Antoni. Se on sydänkohtaus. Puheen päivän jakso. Ei saata. Heti kun tulee seuraava päivä, sitten tää vittu jakso loppuu. Älä jätä mua. Nössö. Ei se on niin, ei tää oo edes paha. Ei paha. Puufarmilla ei oo mitään. Pumpaa, dumpaa, tupaa, pumpaa. Tämmöset random tavarat voi laittaa tonne. Rauhoitu se overi. Meni hermo. Mihin? Rauhoitu se chestinkin kanssa. Niin juman kautta. Seuraava on kaikki. Se huutaa koko ajan. No. Laita ovi. Ovi. Ovi kiinni. Ei mä ota sitä kiinni. Ihan oikein. Kamaa, mä ei me nössöillä tää niin. No ei nössöillä saa.
Ihan sama, mä menen alas. Fuck you, mä et mene alas. Se on siinä meidän talon sisällä. Saakeli. Kato nyt. Juman kautta on hiljaa. Et nyt avaa sitä ovea, se tulee sieltä. Hyökkää mun kimppu ja mä kuolen taas. Au! Et nyt lyö sitä kirveä. Voi perhana pena nyt. No niin, mä sanoin, se tappaa. Monta HP sillä on, mä löin mun päälle 2 kirveen. biljoonaa. Älä ottaa mun luutteja, tää on vittu kaikki sun inventorissa. No, mä laitan ihan hetkeksi aikaa. Ei mitään enää. Mulla ei enää hakkuja, mulla ei enää kirveitä, mulla ei enää mitään. Hakkui löytyy chestistä. Siinä. Et nyt Tää on vittu se resettas ton. Au! Hei, en mä tehnyt sun tavaroille mitään. No vittu varmaan söit kaiken tai poltit ne. Keisu. Ei, hyvä tulee, no niin. Mä menen ulos yöksi. No totta kai kaikki mun luutit oli sitten täällä vittu. Anta me ei nukuttu, eikö nukuttiin? Me nukuttiin. Nyt ei Anton, ei vitussa, missä se on? Arvaa mitä, toi ei oo edes pelottava enää tohon Goatmaniin verrattuna. Mä en sano mitään, kun mä saan mun lapion takas. Missä se ämmä on? Tuolla. Kato nyt se hitboxi, se on noin pieni. Ala huomaa. Hei juman kautta, et sä nyt noin tee. Älä laita tällaista. Älä laita tällaista. Niinkö eikö tämä jakso ollut tässä? No ei ollu vielä. Mikä tuolla on? Miksi se tulee noin lähellä? Pelas niin siellä on mikä tossa. Saakeli. Missä? Mr. Zombie yrittää tappaa meidät. Mr. Zombie tulee. Ei mäkin voin tehdä. Mäkin voin leikkiä tota leikkiä. Mäkin voin tehdä. Ei nyt juman kautta, mä tuun. You piece of shit. You Kato fucking piece of miltä shit. näyttää. Apua. Poliisi. Mä oon zombi. Mä juoksen karvi. Et sä edes juokse, sä oot niin hidas, you slow. Me ei juoksees. No niin, siksi sä oot hidas. No mä juoksen. Narrator. Vittu narratorkin tuli. Vittu, mitä mä nyt painan täällä? Narrator tulee kans. Mulla meni narratorikin päälle. Ei se. Hienosti osaat pelata. Minecraft. Onko se on Ctrl B ja sit mun hitboxit on B. Katsotaan vittu ääntä. Oliko se sinä? En ollut minä. Kun mä en edes tiedä, että oot sä sinä voice changeria vai... No kohta se on minä, kun mä pierasin. Ei oo se. Miksi mä just tein tän kompostin tonne sisälle, kun meillä oli jo yksi? Mä en uskalla enää edes mennä sisälle. Me ollaan työn täällä sit. Me on paskaa. Me antaa Endermani tuolla. Ei yhtään. Upsaata. Äijä on siitin. Oh fuck off bitch. Missä sä oot? Kaikki Se tulee samaan aikaan ihan oikeesti. Missä se nyt Womp on? womp. Womp womp.
Eiks niin, että toi ei oo edes pelottava verrattuna Goldman? Ei se pelottava. Oo hiljaa, et sä näe. Sä et näe yhtään mitään. Kuka toi tyyppi on? Kuka? Mikä tekee tää? Tai joka puhuu. Niin. No se on se Goatman. Jaa. Niin. Pyssä. Ei vitsi se on miski. Kamaa spawnaa vie meidän talon päälle, se olisi kirsikkakakun päällä. Niin, se olisi kirsikkakakun päällä. Ei vitun kanat kuoli. Niin, vitsi salama. Oliko se Salama. Oliko se Goat? Eh. Eikä niistä edes jäänyt mitään. Me ei tapettu niitä, me ei tapettu. Me oltiin just aloittamassa kun videoiset vittu sinne meni. Meillä ois kanaa, jos me oltais tapettu ne. You are so harsh. Ja se mitä me pystytään counteraa tää Goatman. Avataan tuo ovi. Ei kun mennään portaat ylös. Tai alas. Ei ja mitä. Kato mä oon niin smart. Onks toi Etkö ne Herobrine siellä? Se on Herobrine skeleton. Ei se ihan oli? paska. Ei nyt toikin vitun paska. Kaikki saakeli tulee ihan oikeesti. Ilmakin vuotaa. Nyt jos ette Juman kautta rauhoitu. Niin sit Emeli käyttää voice changeria ja räjäyttää koko maapallon. No fuck off, mistä se pystytään? En minä tiedä. Miten tuolla jotakin tuo? Ne videot on niin huonoja oikeesti. Mitkä? Nää meidän Minecraft-videot on noista. Ei näistä oo mitään. Sä löit minua. Kato Endermanin silmiin. Ei mitään edittää sus meidän videota. Tervetuloa uudet hulluja sound-efektejä. 500 sound-efektiä, 500 edittiä paskaa. Ja silleen, että kaikki katsojat on silleen, mitä hemmetti tää tapahtuu. Kuka tuo ulkonakin haukkua? Oh shit, Goldman on mulla kotiovella. Mä menen alakertaan. Määrä. Miten määrä on tonne? Joo, Goatman ei oo täällä. Täällä on meidän vakoja. Shut up! Ketä ei kiinnosta sä? Siellä on Kato Herobrine. Enderman. Katsoks sä Herobrinin silmää? Missä? Silmiä tai... Tuolla skelet... Missä? Ei näy Herobrine. Näet sä Herobrine? Vittus näin. Oh shit, hei, spawnas. Jos toi bitches nyt spawnaa tohon katolle, jos me ei osta. Au. Se spawnas johonkin taas. Mistä tuli ukkonen? Tuolla. Hei. Mr. Fuck off. Kato, hullu parkouri. Ah! Hullu parkouria sit Se pääsi siihen. Se pääsi ja tuohon portaan. Eikö kuuntele, No se niin, Antti, mennään heti korjaan noin portaat, mut saman tien. Se pääsi sinne. Se hullu parkouri ei enää toimi. Osannut hyppiä. Se osasi hyppää tähän ja sit se hyppäs. Ai saakeli! Kiva. Ei se pitää olla pränkki, että mä heitän sut sinne veteen. No niin, nyt se meni ihan pieleen. Mä oon pahoin, ei se pitänyt mennä. Mä menen hakkaa tää tyyppi. Kato, ei se osaa uida alaspäin, vitsi huono. Ei edes. Toi piti olla vaan pränkki, mut sit se meni noin ja sit se kostaa. Sen mä halunnut tehdä. Au! Ei mun kirves! Ei muuta on tehdä, no nyt mä oon tuntunut pahalta. Ei se haittaa. Ei hauska juttu. Sinne meni muuten mun kirves. Se tuli saakeli salama. Kuuntele. Tuosko se sun vitu kirveksi? Ei vaan, tuli salama ja sit... Oh fuck's sake. Niin. Tuli salama. Ja sitten tää saakeli mun kirves oli just siinä ja sit se meni rikki. Mut arvaa mitä? Mä oon laki sen takia, et mulla sentään...
Sentään Oho. oli toinen varakirves. Missä mun tuolla ylhäällä? Mulla on Jumala, kun mulla varakirves. ei oo. Kulu parkkuri. Ai se on meidän puufarmilla vitu kusipää saatana. Onko? Fuck off bitch. Se tulee Se on vasta vittu ovessa. Pasko. Pääskö se sisälle? Joku vittu avasta ove ainakin saatana. No eikö sä muista kun sä laitoit sinne ne saakeli? Tippuuko sun pääs sieltä? Joo, tippuu koot mun päälle, mä säikäinen niin saakelisti taas. Äijää tää kun Niin vittu kuin 5. jaksossa. Missä simpukka äijä meni? Vittu paska perse. Tää on pelottavimpaa modeja, mitä mä oon ikinä pelottanut mun pelottava peruna. Pelottava peruna, missä se nyt on? Se oli meidän talossa ihmistä. Kuka se ove avasi? Oliko siellä Ghostmani samaan aikaan? No ei, eikö sä muista kun se Juman kautta... Mikä tuolta? Ei Juman kautta Drownedi. Eikö sä muista kun se toimii silleen, että tää saakeli... kun siellä on ne saakeli... mitkä ne on? Niin se on trapdoorit. Ei oo trapdoorit, vaan nää pressure plates. Vittu siellä, se oli meidän siinä varastohuoneella. Jee. Miten... Tähän lähti mä... Vittu, sä et sano. Me ei vaan kiinnosta, ei mä edes pelota enää ihan oikeesti. Katto lähti. Katto lähti irti. Ei jumakauta, nyt tää parkour on vielä vaikeampi. En mä osaa parkouraa tonne. Se on Se on 5 blokin hyppy. No kun mun piti tehdä tuohon erilainen parkour, mutta sit se meni ihan vituksi. Oh hiljaa. Pakoma Ei ilma. saakeli, tää meni rikki nytte. Äijä, mitä täällä tapahtuu? Mitä tälle tapahtuu? En oo koskenut sit tähän. Ei se Toi se saakeli. vitu tuolta, joku rikko meidän. Kuka kehtasi tulla tänne, pistää paikan mäsäksi? Olen hyvin vihainen. Olen hyvä vihannes. Kuka kenen hitto tossa oli? Vittu, joku tippu tosta äsken. Me ei muuten toi vitsi ovi taas katos. Kuka vittu paskakasa tuossa? En mä jaksais. No niin, mä laitan tuon viereen. Noin. Niin on puufarmi. Ei yhtään puuta. Tää on ihan kauan. Pistän kaiken kun palaa. Pistän pesä palaa. Ei ennen kopia. No niin, copyright tulee taas. Mä menen korjattaa paska parkkouri, kun tää on niin paska. No niin. Oota, mitä mun piti? Tämä video ei ole lapsille suunnattu. Tässä kiroille muuta tämmöstä. Älkää kattokaa. Nyt tulee taas copyrightit siitä saakeli videosta. Oh! Huomio, tämä on kuolema. Voi jumalauta. Ei mene mullakaan hyvin. Oh, huomio, tämä ei ole mistä. Godman, ketään ei kiinnosta ihan oikeesti. Tää on mennyt ihan paskalle tää meidän episodi. Ai jaa. Pitääkö meidän nyt lopettaa tää? No ei lopeteta, kun mä menen hakee hiekkaa lisää. En mä saa lasia lisää. Mikä toi oli? En mä tiedä, mä teen semmosia kivan lasikupoli. Mä teen meidän Ole se on nää vastakaverista. penkiä. Nyt on niin monta ääneen tullut koko. No niin. Noni gameri ja rauton. Vois pelottaa ihan oikeesti. Mistä göimään? Mikä toikin on? Mikä lapio sulla on? Kivilapio. Toi. Miks? Se on nopeampi. Anna mulle se kivi, niin mä voin, tai voisitko antaa, niin me voidaan Siinä. tehdä nopeammin. No niin, minä hakkaan saunaa. Tiedätkö mihin Eikö me, sauna, mihin me siis- käytetään tätä hiekkaa?
Varmaan lasi. Me tehdään Watchtowerin lasista. Rikotaan se puine huono ja laitetaan lasia. No niin, tää tulvii. Voi perse. Ei tulvi enää. Anton korjasi kaikki tulvat. Niin mä oon putkimies. En oikeesti. Sus... Jääp hiekkaparkoon. Hiekkaparko, jee! Koitat tehdä parkourin hiekalla ja sit kaikki tippuu. Oppua kuin mikäkin. Eiköhän... No, No niin, sinne meni. Mulla on 2 stäkkiä, kun 1,5 stäkkiä. oota mä hakkaan tää loppuun tänne. Loppuun. Tuolla on mermeeni. No niin, sinne meni. Mulla on 2 ja vähän päällä. Mennään takaisin. No joo, hyi saakeli pelottaa. Itse asiassa tää ei oo niin pelottava. tää Ei Ghost. ookaan. Siis kun se on aluksi sen takia pelottava, kun ei yhtään tiedä mitä tapahtuu, kun kaikki tulee. Tää ei oo enää yhtään pelottava, mun ei kiinnosta. Me tehdään kohta uhrilahja tolla. Ja se mitä mä haluaisin tehdä kohta. No varmaan. Mennä mainaamaan lisää. Äijää, sä tuu se Game Driller sua. Sä Ei. tiedät, kun se tulee. Ei mä... Meidän parkour Ei saakeli! Mä oon niin taitava parkkoura ihan oikeesti. Rikoks mä nää 2? No niin, on. Tää koko vittu paska tästä. Ei saakeli, en mä osais parkkouraa. Se voi vaan hyppää tosta niin. Niin voi, kun se hyppää semmosia 5 metrin korkeita loikkia saakeli. Obikin lähti sinne niin. Noi. No nyt sen ei miten pitäis päästä ylös. Joo, ei. Ei saakeli. Sehän meni hyvin. Sehän meni hyvin. Ai niin, muuten. Noin. Sehän meni hyvin. En mä osaa enää edes parkkouraa. Tää on parempi. Eikö itse asiassa nyt alas? Olis siinä on 2 bokin hyppyä. Oi häkkäripää. Ei, mä en oikeesti saa tätä parkourikanaa tehtyä. Mitäs me vaan tehdään näin? Ei noit tarvi. On tuolla. Pelottavaa. Ja se milloin toi on vaan pelottava? Oo, Silloin kun se vaan tulee yhtäkkiä. ei sekin oo sulle pelottava. Siis sä vähän säikähät mitä helvettiä. Siis kun sä vaan se on vaan toi ok. Joo, noin. Tiedätkö mistä tulee meidän nyt, jos kun me ei saa kerran niitä vitsi. Mitä? En mä osaa enää edes puhua. Sun koulin. Voi saakeli. Mitäs pitäis valloittaa noi parkourit? Eiku valottaa. Mister Onks Paska. sulla kuokkaa? Kiitos. Kuulos muuten mun näppäimistä edes? Mä kuulen sua. Ei kuule näppäimistä. En mä näe naisia. Eikö naiset? Tää? Siis tää on ihan vitun pelottavaa. Ei oo, älä huijaa. No kun mitä se nyt vaan spawnaa sit suoraan sun perseessä? No sit se spawnaa, ei mua kiinnosta. Oi ei. Onks sulla Oi muuten ruokaa? pahus.
Paljon sulla on ruokaa? No, mitenkä? No siis paljon sulla on ruokaa, mä vaan kysyn. Autoklikkiäkin meni päälle. Siinä. No mulla on... Sä oot saanut perunaa ja porkkanaa. Mulla oli jo tarpeeksi. Mä laitin sanoa, että mulla on stackia niitä, mutta joo. Joo. Pitäisikö meidän muuten mieluummin tehdä? Ei, mä tiedän. Nyt tulee big brain moment. Onks toi voice changer vielä päällä? Mä en nimittäin On. tiedä. No voi helvetti. Pyry, kato. Musta tuntuu, että mun pitää lähteä just niin, meidän tavaramaan. Mihin Lopet. sun pitää lähteä? No en mä voi sanoa tässä sitä. Anta Okay. viestinä. Okay. No. Jos mä teen sen Watchtowerin eka. Tuu varmaan tunnin päästä takas. Okay. Tiedätkö muuten mitä? No, No, meidän ladderitkin meni tosta rikki. mitäs mä lopetan mun oman jakson tää, mut sä äsken sun omaa ennen kuin sä lähet tammatiin. Okay. Mutta kiitos kun katsoit minun osan tästä pelottavista modeista. Tässä Pyryn kuvakulma jatkuu tästä vielä. Mä en tiedä mitä hänelle tulee tapahtumaan. Toivottavasti hän kuolee. Ja ei mitään muuta kuin nähdään seuraavassa osassa. Se on Rest. Oin. Joo. Miksi mä... Toivottavasti se et nyt kuole tän, nimittäin Mä koitan... tosta olisi aika kiva nähdä vittu videosta, kun... No sä saat sit nähdä, että mitä tapahtuu. En mä kyllä usko, että täällä tapahtuu mitään erikoista. Joo, kuolee yhtäkkiä siihen, kun sieltä tulee Goatman 2 kilo... 2 kiloa, mitä? 2 kiloa, joo. En mä edes tiedä, mitä mä puhun. Joo. Mutta menen nyt, niin Joo. nähdään kohta myöhemmin. Joo. Kuole please. Lol. Joo. Herran jumala, tää on yksin pelottavampaa. Ai joo, yksin pelottavampaa, herran jumala. Joo, mä... Ihan oikeesti. Joo. Voi ei. Womp. Koitan tehdä tästä semmosen hieno. Katsotaan mitä Edward pitää sitten tästä. Tää on valmis. No ihan tulotas. Oh hiljaa ihan oikeesti. Säikä. On kellokin edes mennyt. Jos sä oot täällä alhaalla ihan oikeesti. Tunnen sua. Oh my god, tää on pelottava yksi. Miksi ovi on auki, herra jumala? Et unohti ovi auki. Mä menen kyykys, niin mä pelottaa niin paljon. Hetkonen. Okei, se ei... Mikä helmetti? Joo. Womp. Herra jumala, ihan oikeesti. Womp.
Mä näen sut, mut mua ei kiinnosta. Sä sytytät jonkun tulipalon, mä... Voi saakeli! Mitä hemmettiä, miten sä pääs? Oh my... Oh hiljaa, mä kiinnostaa. Ai saakeli, ihan oikein. Joo, mä oon 3 minuuttia yksin puhelussa, niin sit on vomp vomp. Noin, kiva juttu tää. Tuhasit meidän ove. Jee. Kivaa. Uhuu. Ihan oikeesti rauhoitu nyt. Rauhoitu mummo. Herobrine on tuolla. Ei kiinnosta. Kiinnosta yhtään. Oh, hiljaa. Kun mua ei kiinnosta. Siinä Herobrine tuli tuolta toho. Womp womp. Miksi mulla ei oo trapdooreja tossa? Tossa ois varmaan ihan järkevää olla trapdoorit. Miksi meille... Joo. Mitäkö ensi kerrallakin sit tekis? Ja mitenkö miten pitkän videon mä tekisin tästä? Miksi saakeli mun loppu koko ajan? Herobrine, Skeleton. Ja hetki. Katsotaan. 7 minuuttia. Voisi tehdä jonkun 40 minuuttisen video. Hetkonen, löytyis nyt klikkaita. Voi saada, ei löydy. Se mennään ihan niin kuin tossa ois mennyt joku. Mitä oikeesti jos on niin pelottava? Tai sit on, koska mä puhun ihan sikan paljon. Oh hiljaa. Ketään ei kiinnosta. Womp womp. Et pelota ketään. Paitsi jos tässä on tuttu jumpscare. Se on kans hyvä tässä, että sit nyt näkee ulos. Oh hiljaa, mä ei kiinnosta. Womp womp. Teekö mä tästä 3 korkea? Mä en tiedä. Herobrine skelet on tuolla. Tai riivattu skelet. Mihin äijä vaan lähti? Se on vaan bye bye. Jos mä teen silleen. Tosta tikkaa. Noin, molemmat puolelta. Okei, jos sä koot ne oot oikeesti täällä. Mennään tohon. Jotain ei kiinnosta. Oi just tää, ja sit 2 tulee tosta. Noin. Tosta noin. Ehkä mä laitan nyt tän. Niin mä näkisin, että missä nää menis nää. Teekö mä tästä 3 vai 2 korkea? Missä se nyt on?
Womp. Teekö me tästä vielä? No siis vois tästä tehdä kyllä. Joo. Teemme tästä vielä yhden korkeamman. Goldman, jos sä oot oikeesti täällä. Lyön. Seuraava kerran kun mä näen sut ja oikeesti lyön sut niin kovaa. Joo mä näen sut. Mut kun... Womp. Ai niinku et sä nykyään sä et pääse enää, vitsi huonoa. Tarvii enää vaan katon. Sit se taitaa siinä. Käyn kohta kattoo farmin. Hetken. Noin. Varmaan olisin voinut tehdä jonkun paremman tavan, mutta mä en nyt kiinnosta. Semmosen kun mä haluan, niin... No hiljaa ei mua kiinnosta. Ihan turha. Muutenkin. Ei ole paljon pelottavampia asioita kuin siinä. Mitä sä just sanoit? Womp. Mä sanot sen takia, että sä pelottaisit jotain muuta, mutta et sä pelota. Oh my god, miksi se rikko just ton? Tai no joo, antaa tos vielä kasvaa. Miksi toi vie noin paljon? Mä käyn itse asiassa, mulla ei patiota, niin mä teen yhden. Oh my god, ihan oikeesti. Niin kun tulee yhtäkkiä tollasia, niin se silloin on pelottavaa, mutta kun se tulee vaan silleen niin kuin näkee, niin jonkun Goatmanin tai joku tällaisen, niin ei se silloin niin kuin ole niin pelottavaa, kun se tulee. Siis se on pelottavaa, kun yhtäkkiä vaan tulee joku tommonen. Ehkä mä teen... Tai en mä tarvii kahta lapioa. Jos sä oot täällä vähän ihan oikeesti. Ehkä mä otan tän
tikut laittoin tohon. Täällä on kivet, mä otan tosta. Miks täällä on puuta? No siis toi on kyllä ihan fiksu ratkaisu. Oh. Oh my god, ihan oikeesti, kun se tulee vaan. No tulee siu. Ei saa. Ai saakeli, mulla on vähän hopea. Juma. Free loot. Mut sit kun miettii silleen niinku, että niinku se on outoa, että miten sä voit pelätä jotain semmoista, mikä ei oo edes oikeeta. Niin kaikista peleistä niin monesti pelkää jotain asiaa, vaikka se ei oo edes oikea asia. Varmaan sitäkin otan ja varat, jos tarvii jossain kohtaa vielä. Tai jos tapahtuu samalla tavalla kuin tapahtuu siinä yhdessä kohtaa, kun se tapahtuu se, kun tää, mikä tän nimi on? Tää Man from Fogva tulee meidän taloon. Oh my god, oikeesti. No niin, me sisälle. Sanoitko sä help me? Mitä sanot help me, kun sä oot hirveä? Mä käyn rakentamassa ton lasilo, tai ton ei saakeli. Teillä justi. Sä et oo tosissaan, että se pystyy. Oh my god. Herra jumala, kun se huutaa. Miten se huutaa noin kova? Ihan oikeesti. Täällä chillaa ja sit tulee tommonen jumpscare, herra jumala. Nyt saa nähdä, mitä ihmettä on tapahtunut. Ihan hirveet oikeesti. Miksi mä latasin tän modin edes? Musta tuntuu kyllä, että ei ollut mitenkään kauhean fiksu idea. Voisi kyllä jossain kohtaa taas siivota noin tosta. Okei, hyvä tietää, että sit... Hyvä tietää, että sitten kun tulee tommonen kunnon huuto, se tarkoittaa sitä, että se tulee. No hiljaa mua kiinnostaa. Oota. Noin. Tonne vaan laittaa reitit voi säästää.
Kiva jumpscare. Miksi mä edes pelaan ihan oikeesti? Tää ei järkevää pelaa. Mielenterveys kärsii siitä, että mä säikähdän ja sit pelottaa ja kaikkea. Miksi tämä tiedät, että se spavnaa? Tuolla. Noin. Hiljaa. Koska ketään ei kiinnostaa. Tai mua ei ainakaan. Tänne. Miten mä sain noin paljon? Eikö niin oo, kun mä oh god. Tää vois kyllä laittaa jonkun resurssepäki, että näkis kunnolla läpi eikä se näyttäisi tämmöseltä. Eli me Edward on molemmat kuoltu tolle Oliolle, Otukselle, Goatmanille. Oi hiljaa. No yhden hakun noin. Teen nyt yhden. Noin. Toi tohon. Joo, Eiku niin, joo täällä on. Joo, hemmetti mä laitoin ne aidat. Eiku, oh my god, mä käytin ne silloin. Ihan sama, mä en jaksa nyt laittaa. Taidan lopettaa videon. Muistakaa käydä tilaamassa Edwardin kanava. Jos tykkäsit tästä videosta, tykätkää ja tilatkaa tästä videosta. Jos säikähditte, niin laitakaa missä kohtaa tai jotain. Ja joo. Käykää myös tilaamassa meidän yhteinen kanava. Sinne tulee molempien perspektiivistä. Molempien perspektiivistä tulee videoita, joten ja tää oli 7. osa. Edward lopetti vähän aikaisemmin. Tänään saatiin tehty toi tuolla mun pään takana. Muutaman kerran tuli melkein ripulit housuun. Mut joo, jos tykkäsitte, niin tykätkää ja tilatkaa ja joo. Eiköhän se ollut tässä. Moi moi.